No niin, tää ei itse asiassa ole päällä vai onko? Ei kun, ai niin, oliks nää taas ne, että ne ei kuulu tänne saliin, mutta kuuluu striimiin. Okei, no niin, hyvä. Tervetuloa tänne Rosebudiin. Minä olen Laura ja vieressäni on Elisa. Puhumme tänään kirjoistamme. Tässä on siis tosiaan, kaikki varmaan tietävät täällä, Elisa Aaltola, joka on, mä tein tämmöisen listan, että mitä kaikkea sä oot. Sä oot filosofi, tutkija, kirjailija, nero, aktivisti, eläin- ja ympäristöetiikan dosentti sekä jumalatar. Kyllä. Ja melkein jouduit myös kansanedustajaksi, mutta et sitten kuitenkaan. Ja nyt saamme pitää sinut täällä kaukana siitä hullujen huoneesta. Voi luoja, luoja paratkoon. Elisa on juuri noin viikko sitten julkaissut uuden teoksen Puhe eläinten puolesta. Tulemme keskustelemaan muun muassa tämän teoksen nimestä, joka on jo sinänsä avaa paljon kysymyksiä. Tämä on esseekokoelma ja tässä Elisa kirjoittaa paljon kielestä ja siitä, miten puhua toisenlajisista eläimistä ja kuinka pääseekö oikeastaan kielen avulla lähellekään sellaista todellista kokemusta tai jotain tällaista. Siitä on tietenkin vaikea puhua, koska meillä on käytössä vain tämä kieli tässä. Olen työparini Terike Haapojan kanssa joskus käyttänyt sellaista ilmaisua, että silloin kun joku saa oikein semmoisen todella nerokkaan idean, niin se on vähän niin kuin on semmoisen niin kuin Jumalan kultaisen suihkun alla. Ja tämä on semmoinen kyllä, semmoinen kirja, jossa on oltu pitkään semmoisessa ihanassa lämpimässä suihkussa. Me ei käytetä näin kauniita sanoja tästä, mutta kuitenkin niin, tämä on jotain aivan uskomatonta. Niin kaunis ja upea kirja. Tässä näette muistiinpanojani täällä. Niitä on aika paljon, koska tuntuu, että jokainen lause tässä on niin upeasti kirjoitettu. Ja tämä menee jotenkin tämän aiheen luihin ja ytimiin ja sieluun ja sydämeen. Kiitos, kun olet kirjoittanut tämän. Voi kiitos, Laura. Olipa aivan valtavan vaikuttava tapa esitellä, mutta tämä kirja, mä en ole ihan varma, onko mä ansainnut tätä, mutta, tai rohkenisin sanoa, että en ole, mutta kuitenkin kiitos aivan upeista sanoista, ja niin kuin mä usein kerron heille, jotka antaa positiivista palautetta, niin sitä negatiivistakin tulee paljon, kun eläimistä puhuu, joten siihen nähden se positiivinen kannustus on todella tärkeää ja motivoivaa, koska sen avulla sit jaksaa myös tehdä, koska tietää, että ehkä on kuitenkin jollain tapaa oikealla jäljellä. Joten kiitos, Laura. Mä haluan heti kääntää sit huomioon myös suhun, koska meillä on tosiaan keskustelu kyseessä, että ei ole semmoinen perinteinen kirjahaastattelu, vaan mä haluan, että me keskustellaan toistemme kanssa, koska me tehdään paljon yhteistyötä Lauran kanssa ja Laura on huikea kirjailija. Ja hän on siis Laura Gustafsson, joka on tuottanut jo useita aika semmoisia henkeä salpaavia teoksia. Laura on sanavelho ja kielivelho. Silloin kun mä luin Laura Nuusimman, joka on Mikään ei todella katoa teoksen, niin mä heti jälleen ajattelin sitä, että jos sä välillä sanot musta, että mä olisin nero, niin kyllä sä oot kuule sinä, joka on nero. Mä en tiedä, onko tätä yleisön kauhean hauska kuunnella. Mutta ehkä yleisökin on niin kun me voidaan kaikki olla sitä, mutta sulla on vain
todella ainutlaatuinen tapa käyttää kieltä. Ja se, että sä tässä uusimmassa romaanissa käytät sitä eläinten hyväksi, eli tämä teos on siis eläinoikeusromaani, mikä on aika historiallista Suomessa, niin se tuottaa mulle paljon iloa ja lohtua siitä, että maailma voi jonain päivänä muuttua. Mä suosittelen kaikille tätä teosta lämpimästi, koska tämä todella on historiallinen. Suomessa on toki romaania, jossa on puhuttu eläinoikeuksista. Niitä on hyvin vähän, mutta niitä on ollut aiemminkin. Mutta mun tietääkseni ei ole yhtään semmoista korkeatasoista romaania, joka keskittyisi nimenomaan eläinoikeusaktivismiin. Ja sellainen on tämä Lauran teos, joten lämmin suositus sekä Laura mulle tuotannolle että tälle kirjalle. Kiitos Elisa. Mä, ennen kuin me ruvetaan puhumaan varsinaisesti näistä meidän kirjoista, niin haluaisin nostaa tässä esiin ensinnä semmoisen kysymyksen, että miksi tämä aihe, miksi on niin tärkeää puhua ja kirjoittaa näistä toisenlajisista eläimistä? Mun vastaus on se, että no siksi kun se on, mutta sä oot filosofi ja sä pystyt puhumaan paremmin siksi. Joo, se on mun mielestä hyvä aloitus, että no siksi, koska se on. Ja se ilmaisee sun perusarvoja ja sitä, että sulle on ilmeistä, että eläinten hyvinvoinnilla ja näkökulmalla ja yksilöydellä on merkitystä. Mutta valitettavasti me eletään maailmassa, missä se ei ole ilmeistä läheskään kaikille. Ja me itse asiassa ollaan eläinteollisuuden ja hyvin ihmiskeskeisen, eli vain ihmisen omaa etua korostavan yhteiskunnan asukkeja. Siksi ensinnäkin täytyy olla ylpeä siitä kyvystä, että pystyy ymmärtämään, että no se nyt vain kerta kaikkiaan on tärkeää. Totta kai eläimistä täytyy puhua. Mutta sitten heille, jotka sitä ei ymmärrä ja joihin se kulttuuri ympäröivä ihmiskeskeisyys enemmän vaikuttaa, niin voi ehkä vastata niin, että me kaikki olemme oman todellisuutemme subjekteja. Me kaikki koemme, että meidän hyvinvoinnilla on merkitystä. Kukaan meistä ei halua kärsiä. Me opitaan, että meidän oma kärsimys on pahaa ja meidän oma onnellisuus on hyvää. Ja sellaisia me biologiset tuntevat olennot olemme. Ja moraali syntyy silloin, kun me ymmärretään, että hei, se ei olekaan vain minun kärsimys tai minun onnellisuus, millä on väliä, vaan myös muiden. Ja se on semmoinen tosi iso, valtava ja erittäin tärkeä hyppy pois egoismista. Ja valitettavasti moni ei vielä ole tullut ajatelleeksi tehdä sitä hyppyä suhteessa eläimiin. Eli me osataan miettiä, miltä läheisestä tuntuu. Me osataan ottaa moraalisesti huomioon muita ihmisiä enemmän tai vähemmän hyvin, riippuen esim. Ihmisryhmästä, mikä on valitettavaa. Toki se huoli pitäisi ulottaa kaikkiin ihmisiin, mutta sen pitäisi mennä senkin yli kohti eläimiä. Meidän pitäisi viimein tajuta, että jos minun kärsimyksellä on väliä, sitä on myös sian kärsimyksellä. Myös lehmän, kanan, koiran, hauen kärsimys on asia, mitä pitää välttää, jos kerta minun kärsimystäni pitää välttää. Ja se on se syy, miksi on tärkeää puhua eläimistä. Inspiroiduin kysymään tätä, koska oli juuri luin kritiikin Elli Valtosen hienosta esikoisromaanista Tainnutuskehto, jolle myöskin vahva suositus. Ja se kritiikki ärsytti mua ihan sikana, koska siinä lähdettiin vähän semmoiseen, että se on hyvä romaani sen takia, että siinä käsiteltiin myös ystävyyttä ja rakkaushapuiluita tai jotain nuoruuden jutskia, jotain niin kuin mikä liittyy ihmisiin. Ja ajatus oli se, että se ei ole niin kuin millään tavalla tärkeää se niin kuin näistä muista eläimistä puhuminen tai heistä kirjoittaminen. Ja tämä oli myös, mitä itse... Mulla kesti aika kauan, että mä jotenkin uskalsin alkaa kirjoittaa romaania, joka menee suoraan siihen aiheeseen. Et mä oon aikaisemmin ehkä kokenut, että mun täytyy jotenkin
oikeuttaa sen aiheen käsittely sillä tavalla, että mä kirjoitan jotain niitä ihmisjuttuja myös sinne, että se sitä pidetään tärkeänä, mutta sitten mä huomasin, että kun vaan kirjoitti ja kun niin kun, koska se on mulle hirveän tärkeä ja en mä ole niin ainutlaatuinen, niin on varmasti monia muitakin, joille se on tärkeä ja sitä suuremmalla syyllä, jos se ei ole muille tärkeä, niin sen pitäisi olla ja ehkä niin kun just siitä puhumalla senkin uhalla, että tulee vaikuttaneeksi jotenkin höpsähtäneeltä tai hullulta tai jollain tavalla niin kuin arveluttavalta noita akalta, niin silti, mitä väliä, ja mielelläni olen arveluttava noita akka. Siis se olisi paras titteli, arveluttava noita akka. Varsinkin huomioon, mulla on usein, mä saan kaikenlaisia sukupuolittavia negatiivisia palautteita, pää kiinni, ämmä ja kaikkea tämmöistä ja sellaisen vaikean naisen tittelin ja siihen mä mielelläni laittasin tämän noitaakan, se siinä on vahvuutta ja jytyä. Mutta tämä sun kommentti siitä, että tätä tainnutuskehdon kritiikissä huomioitiin sen eläinasian ohi ihmiskysymykset, on mun mielestä hirveän tyypillistä sikäli, että me usein puhutaan eläimistä kulttuurissa ja kirjallisuudessa vain symboleina tai metaforina. Jos eläin tulee elokuvaan, kirjaan, mihin tahansa kulttuurin tuotteeseen, niin silloin sen eläimen ajatellaan symboloivan jotain inhimillistä ja olevan lähinnä semmoinen kulissi sille ihmistarinalle. Ja tämä on hirveän mälsä luenta. Tällä planeetalla on valtava määrä lajeja, 9 miljoonaa erilaista lajia, miljardia lajia. Ja siihen verrattuna me ollaan pienipiskuinen otus maaplaneetalla ja on omituista, miten me halutaan tuottaa kulttuuria, joka koskisi vain ihmistä, tätä yhtä lajia. Ja joka ei halua ulottua käsittelemään myös sitä valtavaa rikkautta, mitä eläinkunnasta löytyy, niitä lukemattomia tarinoita, joita tälläkin hetkellä avautuu toisenlajisten eläinten todellisuudessa. Miksi me tuoda muiden eläinten yksilöitä esille ja kuvitella myös heidän näkökulmiaan? Mutta tähän liittyen, Laura, mä toivoisin, että sä luet pienen sitaatin sun kirjasta. Okay. Sitten mulla on siitä sulle kysymys. Jaha. Se on sen merkki tuossa. Okei. Emo onnistuu liikahtamaan. Vastasyntynyt jää puoliksi hänen alleen. Äiti nousee etujalkojensa varaan. Ei voi auttaa. Vai onko tämä ainut tapa, jolla voi auttaa? Kiljumista kestää kauan, ehkä koko yön. Vuosikymmeniä ikuisuuden. Syntyminen jatkuu, imetys, lasten menettäminen. Eläinlääkärin tai farmarin käsi vaginassa, paino selällä, 4 viikkoa tiineytyshäkissä. Hetkellinen mahdollisuus liikkua vapaammin, kulkea eteen, kääntyä, paluu porsitushäkkiin, elämään pakottamisen kyyninen kiertokulku, lopuksi sydänkohtaus tai halvaantuminen, kuljetusliina takaraajojen ympärille ja traktorilla pihamaalle, ammutaan jos viitsitään. Se, että sä nostat tämän asian, tämän tilanteen kirjallisuudessa, romaanissa esille. Se on äärimmäisen harvinaista. Romaaneissa ei puhuta tällaisista asioista, kun romaaneissa puhutaan eläimistä, puhutaan heidän syömisestään. Tätä on tutkittukin Suomessa ja Helin Ääri-niminen kirjallisuuden tutkija on havainnut, että vaikkapa kanat ovat romaaneissa läsnä broilerina lautasella. Äiti meni jääkaapille ja nosti ruokaa pöytään, lukee jossain suomalaisessa romaanissa ja se on siinä. Muuta niistä eläimistä ei puhuta. Mutta sä nostat tämän kaikkein vaikeimman esille, eli sen, mitä ihminen tekee muille eläimille. Ja näitä vastaavia kohtia on sun romaanissa muutamia ja ne on todella pysäyttäviä ja vaikuttavia. Ja mä ensinnäkin haluan kiittää sua siitä, että sä olet tehnyt sen, mihin niin harva kirjailija pystyy tai uskaltaa, tai mihin he edes tulisivat ajatelleeksi menevänsä.
Eli sä oot tehnyt sankarillisen teon tuomalla eläinteollisuuden pimeän puolen osaksi romaanikirjallisuutta. Mutta haluaisitko sä kertoa siitä, että mitä tämä tarkoittaa kirjailijan näkökulmasta? Millaista on tuoda eläinteollisuuden arki fiktiiviseen maailmaan? No siis siinähän on se, että pitää jollain tavalla yrittää annostella sitä, että siellä ei ole semmoista infodumppia mukana, koska se on kaunokirjallisuudessa tai taiteessa yleensäkin niin aika semmoinen luotaan työntävä, että pitää jotenkin löytää just ne kohdat, jotka riittää siihen, että pystyy välittämään sen tilanteen tai sen tunteen tai asian sille lukijalle ilman, että joutuu kertomaan koko sitä tavallaan vaikka sikojen ruumiin tuotannon niin kuin järjestelmää, että mitä siellä tapahtuu. Toi oli ehkä semmoinen käytännön kysymys, jota pohdin paljon, mutta sitten toisaalta myös se, että miten tuoda nämä muunlajiset muut eläimet sinne kirjallisuuteen ja kielen piiriin, kun heillä ei itsellä ole siihen ihmiskielen tai kirjoitetun ihmiskielen piiriin mitään pääsyä, ja se on jopa niin kuin aika vihamielinen alue heille monesti ollut, niin semmoinen, ja et miten tehdä se niin, että he eivät muutu vain objekteiksi, ja että ei toisinna sitä sellaista välineellistävää ja esineellistävää puhetapaa, ja toisaalta ettei myöskään lähde sellaiseen niin kuin luontodokumenteista tuttuun kuvailevaan, jossa kerrotaan vain semmoinen ulkokohtainen, kerrotaan, että nyt se kävelee tossa, nyt se menee syömään, nyt se tappaa jonkun, nyt joku tappaa sen ja nyt se kuoli, ja koska ilmastokatastrofi on vienyt sen elinalueet ja se on niin kuin kaikkien avaran luonnon dokkareiden tämä juonikuljetus. Mutta sä oot kirjoittanut itse asiassa myös justiinsa tästä, mistä puhun. Sä oot kirjoittanut siitä, että se toinen, tai että kun me kuvataan ihmistä, niin me kuvataan tavallaan mysteeriä. Ja sitten kun me kuvaillaan muita eläimiä, niin se mysteeri siitä jotenkin tuntuu katoavan, tai aletaan puhua heistä niin kuin yleistysten tai hyödyn tai just ulkokohtaisen kautta, niin mitä sä ajattelet siitä, että miten me voitaisiin sanoin kuvailla toisia, myöskin niin kuin toisia eläimiä, eikä vain ihmisiä tai itseämme, sillä tavalla, että me löydetään, tavoitetaan se mysteeri? Joo, todella hyvä kysymys. Mä tuossa uudessa kirjassa, paitsi että mä käsittelen sitä, miten eläimistä yleensä puhutaan ja minkälaisia sanavalintoja käytetään, niin käyn läpi myös asioita, mistä vaietaan ja toisaalta asioita, mistä tuleekin vaieta. Kielifilosofi Ludwig Wittgenstein on hyvin tunnettu väitteestään, että siitä, mistä me ei voida puhua, on vaiettava, eli on juttuja, jotka menee kielen ulkopuolelle. Ja mä tämän kirjani loppupuolella käsittelen niitä asioita, jotka saattaa ylittää kielen. Mä puhun ihmetyksestä, semmoisesta lapsenomaisesta huomiosta, joka ei pyri systemaattisesti selittämään ja ikään kuin kukistamaan kielen alaisuuteen tuntemattomia, mysteerisiä, erikoisia asioita, vaan näkee magiaa kaikkialla. Ja mä käsittelen sitä, että miten meillä aikuisillakin voi olla opittavaa siitä, miten nähdä maailma, kuten lapsi sen näkee. Kieleen nimittäin liittyy myös se ongelma, että se on myös aina vallankäyttöä. Kun me selitetään asioita kielellisesti, me otetaan ne asiat haltuun. Tämä on välttämätöntä meidän kaltaisille kielellisille olennoille. Me selitetään maailmaa kielen kautta ja se on
siinä on paljon positiivista, siitä koituu meille paljon hyötyä. Me ei voida luopua kielestä kokonaan, mutta samalla pitäisi aina muistaa se vallankäyttö, mitä kieleen kuuluu. Kun me vaikka selitetään eläimiä, me otetaan heitä haltuumme. Me käännetään se mysteeri, mikä eläin on, vaikkapa varis, tieteellisen määritelmän alaisuuteen. Mä annan tästä esimerkin Riistakeskuksen sivuilla variksesta luonehdinta, joka on hyvin lyhyt. Ja siinä määritellään, että mikä on variksen tätä koko, väritys, ruokavalio, elinpiiri ja milloin variksia saa tappaa. Ja sitten siellä on luonehdinta, että ääni erittäin ruma raakunta. Ja se on siinä, että varis on vain semmoinen fysiologinen otus, jolla on ruma ääni. Ja joita saa tappaa tiettyyn aikaan vuodesta, varsinkin jos on tätä, tai muulloinkin, jos on erityislupia. Ja kaikki se ihmeellisyys, mistä varis koostuu, jää pois. Ja mun mielestä tässä huomiota herättävää on se, että varislinnut on eläinkunnan älykkäimpiä olentoja, yksi älykkäin eläinkunnan joukkio. Ja näin älykästä, hämmästyttävää olentoa me kielillisesti nujerretaan ja haltuun otetaan tämmöisten hyvin tylppien, yksinkertaistavien määritelmien alaisuuteen. Ja me helposti tehdään sitä myös muiden lajien kohdalla. Sä oot, Laura, itsekin nostanut esille sen, miten sana eläin jo sinällään se voi olla aika väkivaltainen. Ja filosofi Jacques Derrida on siitä kirjoittanut tuolla 90-luvun lopussa. Koska se niputtaa valtavan rikkaan olijojoukon alaisuuteensa. Ikään kuin varis ja sika ja mehiläinen olisi kaikki samaa. Ja tämäkin on yksi esimerkki siitä, miten kieli ottaa asioita haltuunsa ja poistaa niiden ihmeellisyyttä. Jos me vaan sanotaan eläin, niin se varis enää näytä kauhean ihmeelliseltä. Ja se pulu tai se kettu menettää sen magian, mitä hänelle muutoin kuuluisi. Joten mä toivon, että kun me kirjoitetaan ja puhutaan eläimistä, me välillä mentäisiin sinne kielen ulkopuolelle, pysähdyttäisiin ja alettaisiin hämmästellä eläimiä. Ja tämä on mulle hyvin tärkeä teema mun omassa työssä ollut jo pitkään, ja siinä filosofisessa työssä, mitä mä teen, hämmästely. Mä toivon, että jonain päivänä mä pääsen kirjoittamaan siitä kunnolla, mutta jossain määrin mä pääsen siihen aiheeseen jo tässäkin kirjassa. Ja meidän pitäisi siis ihmetellä, hämmästellä eläimiä ja sitä kautta opetella puhumaan heistä uudella tapaa, kenties keksiä uusia sanoja heille. Ehdottomasti. Ja toi hämmästely, mun mielestä meidän pitäisi hämmästellä ihan hirveän paljon muutakin. Meidän pitäisi hämmästellä monia asioita, mitä me pidetään tässä kulttuurissa normaaleina. Esimerkiksi mua niin kun itseäni ihmetyttää ja hämmästyttää aina, kun mä menen ruokakauppaan ja katson, mitä siellä on. Miten voi olla mahdollista, että täällä on, niin kun, että tää on tämmönen niin kun ruumishuone ja tää kaikki nuo tyypit, nuo ihmiset on silleen niin kun taas jotenkin täysin normaalia ja että tässä ei olisi mitään semmoista omituista. Mulla on ehkä itsellä just ollut omassa työssä paljon se niin kun semmoisten normaaleina pidettyjen asioiden katsominen silleen rehellisin silmin ja sillä tavalla huomaten sen, että nämä ei ole nyt ihan normaaleja, siis sikäli jos normaalilla tarkoitetaan jotain semmoista tavoiteltavaa tai niin kuin epäongelmallista. Puhutaan vielä tuosta, sä kirjoitat tuossa, että varsinkin just kun me puhutaan muista eläimistä, niin olisi tosi tärkeää rikkoa kuolleet sanat. Ja se on musta hirveän hyvin sanottu. Meillä ei ole oikein semmoista niin kuin hyvää kieltä puhua muista eläimistä, koska meillä on jotain tommosia niinku biologiasta tulevia sanoja, semmosia luonnontieteellisiä sanoja, mutta hyvin paljon meillä on, me ollaan sen niin kuin eläinteollisuuden sanaston varassa myöskin, ja
ja me käytetään todella erilaisia sanoja, kun me puhutaan semmoisista ruumiillisista ilmiöistä, jotka liittyy muunlajisiin eläimiin, kuin jos me puhuttaisiin ihmisistä, niin kuin vaikkapa jo synnytys tai raskaus ja lapset ja äiti. Kaikille noille on olemassa jokin toinen ilmaisu, kun kyseessä ei ole ihminen. Mä koen, että nämä on ehkä niin kuin sellaisia, en mä tiedä, onko noin sitten niitä kuolleita sanoja. Mitä sä ajattelet niillä kuolleilla sanoilla? No, kuolleet sanat on sellaisia, jotka korostaa vain sitä haltuunottoa, joita pyritään pitämään muuttumattomina. Se termi tulee buddhalaisesta filosofiasta, jossa korostetaan jatkuvaa muutosta ja sitä, miten kielen täytyy elää maailman kanssa. Mutta mä tässä kirjassa, tai nyt mulla on sun kirja käsissäni, tuossa kirjassa käytän paljon myös filosofi Henri Bergsonia taustana ja hänen ajatuksiaan kielestä sellaisena muuttumattomana monoliittina, joka ei pysty ottamaan lukuun eläinkunnan ja elämän jatkuvaa muutosta ja moninaisuutta. Ja kieli usein olettaa vaikkapa, että elämä olisi ikään kuin alkuaine. Kun me sanotaan se, vaikka se varis, niin varis olisi ikään kuin alkuaine, joka on aina sama. Mutta eihän varis ole aina sama, jokainen yksilö on eri. Varis lajina muuttuu koko ajan. Varikset populaation ovat erilaisia riippuen elinympäristöstä. Ja sen takia tämä lajisana voi olla siinä mielessä kuollut. Ja mä ajattelin, että niistä kuolleista sanoista ei tarvitse luopua kokonaan, mutta niiden tilalle pitäisi tuoda elävää kieltä, eli eläviä sanoja, jotka mukailee sitä muutosta ja moninaisuutta, mistä eläinkunta koostuu, ja tuo vaikkapa eläinten yksilöitä esille. Ja siinä kohtaa mä nostan taiteet esille, eli taiteet voi parhaillaan olla tämmöinen keino kuvata sitä muutosta ja merkillisyyttä ja myös sitä ihmeellisyyttä ja sitä elämää, mistä eläinkunta koostuu, joka ei todellakaan ole alkuaine, vaan elämän semmoista lepattavaa liekkiä itsessään kantava. Se on asia, mihin mä kovasti haluaisin myös tulevaisuudessa sit omassa tutkimuksessa keskittyä, mutta mikä on aika oleellinen osa tätä mun kirjaa. Eli miten puhua eläimistä siten, että tehdään oikeutta heidän yksilönäkökulmalle, muutokselle, moninaisuudelle. Mutta tähän liittyen, Laura, mulla on sulle kysymys. Tässä sun romaanissa siis on päähenkilönä hiukan sun kaltainen henkilö, joka on kuitenkin eläinoikeusaktivisti päätyökseen ja eläinoikeusjärjestössä töissä. Tässä on jonkun verran joitakin tunnistettavia hahmoja, ja mä oon huomaavina, että täällä saattaa käydä myös allekirjoittanut eräällä sivulla. Mutta joo, ja se oli ehkä mä luen tämän liian itse imartelevasti, jos mä oletan, että mä olen se henkilö, mutta mä en ole. No niin, nyt on sitäkin suurempi syy, jos täällä on mun seuraajani ostaa tämä Lauran kirja, koska myös täällä on tuttu ihminen mukana, mutta mä haluaisinkin kysyä sulta, että onko tämä avainromaani, eli romaani, missä on tunnistettavia hahmoja, ja täällähän vaikuttaa olevan aika moniakin suomalaisen eläinoikeusliikkeen henkilöitä tavalla tai toisella, ainakin tulee mieleen aina välillä, että tunnistan noita luonteenpiirteitä. Ja sitten ennen kaikkea täällä on yksi koira, joka vaikuttaa tunnistettavalta henkilöltä. Et onko tämä oikeastaan koiraa koskeva avainromaani? Ja kuka tämä koira on? Ja tässä kirjassa, tämä on niin kuin polveleva kysymys, tässä kirjassa tämä koira puhuu. Niin koitko sä, mitä haasteita ja mahdollisuuksia liittyi siihen, että kuvaa oikeaa olemassa olevaa koiraa, tuo hänet fiktiiviseen maailmaan ja antaa hänen puhua? Ihana kysymys. Mä ensin sanon siitä,
monista eläinoikeustoimijoista. Se oli tietyllä tapaa vähän haastavaa kirjoittaa semmoinen, kun meillä Suomessa nyt on oikeutta eläimille, joka on ehkä semmoinen eniten niin kuin tämän tässä kirjassa esiintyvän järjestön kaltainen toimija Suomessa, mutta sitten tiedän, että siellä ei ole mitenkään hirveän monta ihmistä töissä, niin sitten... Yksi heistä istuu muuten tuossa eturivissä. Kyllä, ja katselen häntä parhaillaan. Mä toivon, että siellä OEN-toimistolla tätä ei lueta silleen, että no sä oot toi ja sä oot toi ja toi on selkeästi sinä, että pyrin sitten kuitenkin keksimään itse omasta päästäni nämä henkilöhahmot, koska en myöskään tunne teitä kauhean hyvin ja se olisi ollut ehkä muutenkin vähän kiusallista, koska sitten tämä minä kertoja tässä on täysin tämmöinen oman mielikuvitukseni luomus, mutta toki se on vähän haastavaa, niin kun, sit kun siellä vielä sekoittuu, siellä on sellainen kaunis vaalea filosofi, joka puhuu TV:ssä ihanalla äänellä ja lumoaa kaikki kuulijat ja myös muita hahmoja, joita ehkä voi tunnistaa. Mutta koira, joka on kirjan toinen päähenkilö, on tosiaan hyvin voimakkaasti inspiroitunut toverikoirastani, joka asuu naapurissani ja jonka olen tuntenut pari vuotta. Hänen nimensä on Bobby ja hän on todella hieno henkilö ja hän on ehkä sellainen olento, johon mä luulen, että mulla on nyt on paha paikka tähän anoppia mieheni sisko paikalla, jos mä sanon, että mulla on niinku vahvin tunneside, joka mulla on ikinä ollut toiseen olentoon, on tähän koiraan, niin että häntä kerro Jarille sitä. tai joku sellainen niinku tai semmoinen niinku, että me kommunikoidaan jotenkin semmoisella niin intuitiivisella, syvällisellä tasolla, että se todella tuntuu siltä, kuin me puhuisimme, mutta tietenkään me ei käytetä, tai minä kyllä puhun hänelle ja pölötän hänelle ja selitän hänelle, että nyt ei mennä tonne tänään, ja sitten kun mennään kotiin, saa tätä ja tota ja näin, ja myös hieman monimutkaisempia asioita. Mutta hän luonnollisestikaan ei vastaa minulle tällaisin sanoin, mutta koen silti, että tämä kommunikointi on todella antoisaa ja se tapahtuu sellaisella jollain aivan toisella tasolla kuin mitä mä olin edes tajunnut, että voi kommunikoida toisen olennon kanssa, koska mä oon aina ollut hirveän paljon siellä sanoissa ja siellä niin kuin semmoisella jollain kielellisellä tasolla, joka ei ole kuitenkaan niin kuin ihan loputtoman mielenkiintoinen ja antoisa. Et siellä voi, niin kuin, kirjat on kivoja ja puhuminenkin on joskus ihan ok, mutta sellainen niin kuin, todellinen kohtaaminen tapahtuu kyllä jollain muulla tasolla. Ja tämä on mulle vasta, niin kuin, mä oon oppinut sen, Bobby on opettanut mulle tällaisen toisenlaisen tavan kommunikoida ja olla yhdessä toisen kanssa. Ja se, että sä tuot sen tähän kirjaan mukaan, on mun mielestä sekin hyvin edistyksellistä ja semmoista uudisraivaamista kirjallisuuteen. Että tuodaan eläinten kieli ja kommunikaatio mukaan. Toki se tapahtuu ihmiskielellistämällä, mutta romaanissahan ei muuta oikein voi. Mutta se, että huomioidaan se, että myös muut lajit kommunikoi, on äärimmäisen tärkeää. Ja mä mun omassa kirjassa, tämä on semmoinen yhtymäkohta meidän kirjojen välillä, yksi niistä monista. Että mä mun omassa kirjassa käsittelen myös eläinten kommunikaatiota ja puhetta, eläinten kieltä. Ja sitähän löytyy valtavan paljon. Sitä koskeva tutkimus on vielä lasten kengissä, mutta me tiedetään jo
vaikkapa se, että kanoilla on kymmeniä merkkiä ääniä, että kalatkin kommunikoivat keskenään. Että kommunikaatio on asia, mikä on levinnyt tosi laajalle eläinkuntaan, erityisesti sosiaalisten eläinten keskuuteen. Ja myös erakkoeläimet saattaa siihen ottaa osaa vaikka varoittamalla vihollisia, että painotko siitä hiiteen. Ja että kommunikaatio on oikeastaan osa semmoista mielellistä elämää, joten me ihmiset, jotka niin kovasti oletamme, että me olemme ainoita kielellisiä olentoja. Ja niin kuin mä mun kirjassa puhun siitä, miten filosofian opintojen aikana mulle taottiin päähän, että vain ihminen on kielellinen, vain ihmisellä on kieli. Muut eläimet ovat köyhiä maailmassa, koska heillä ei ole kieltä. Tämä on semmoisen järkälemmäisen ja itseäni välillä vimmastuttavan filosofi Martin Heideggerin perintöä. Sellainen hyvin ylimielinen oletus siitä, että muut lajit eivät puhu, on ollut valtavan yleinen, mutta se on myös virheellinen. Totta kai myös muiden eläinten keskuudesta löytyy puhetta ja on paljon kiinnostavampaa miettiä, että mitä se puhe sisältää, mitä he kenties koettavat sanoa toisilleen ja välillä ihmisille, kuin jotenkin hyvin alkukantaisesti ja järjettömästi kiistää se. Ja mä siinä kirjassa väitän, että itse asiassa ihmisen maailma on köyhä, jos hän ei kuule muiden lajien puhetta. Todella, joo. Toi kielihän on ollut sellainen niin kuin viimeinen linnake ihmisyydelle tai ihmiserityisyydelle, että ensin oli jotain, että no, mut ihmiset on ainoita, jotka tekee työkaluja ja sitten on ollut monia muita tällaisia, että no, mut ihmiset on kuitenkin ainoita, jotka sitä ja tätä ja tota, ja ihmisillä on eniten jotain aivojutskia ja sitten paljastuu, että jollain delfiinillä on enemmän ja sitten ollaan, no, mut ne on kuitenkin huonompia. Ja sitten tämä kieli on ollut tällainen, että no vain ihmisillä on kieli, sit kun on todettu, että no muillakin on, niin sitten on menty vähän semmoiseen, että no mutta se on vain kommunikaatiota. Niin mikä erottaa, miksi me vieläkin niin kun saadaan kuulla tätä, että muilla eläimillä ei ole kieltä, ne vain, että kyllä ne voivat ehkä kommunikoida keskenään, mutta ei niillä mitään kieltä ole. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä on ihan niin kuin järjetön väite. Niin, se tulee siitä halusta pitää vain ihmisen kommunikaatiota kielenä. Ja halun niin kuin halusta erottaa ihminen alituisen siitä muusta eläinkunnasta, mikä on ollut oikeastaan länsimaisen ajattelun ja filosofian ja kulttuurin obsessio. Tämä jatkuva halu sanoa, että ei, kun me ollaan aivan erilaisia kuin kaikki muut eläimet. Ja kielen kohdalla se tehdään muun muassa niin, että sanotaan niin, että no, mutta kun niillä ei ole kielioppia, joten ei se oikeastaan ole kieltä se kommunikaatio. Tai että no, koska ne eivät pysty toisella tasolla pohtimaan näitä ilmaisumuotoja, niin heillä ei ole oikeasti käsitteitä. Mutta tämäkin on nyt sitten kokeissa osoittautunut vääräksi, eli vaikuttaa hyvin vahvasti siltä, että myös eläimillä on käsitteitä. Teitä, joka sitten alkaa romuttaa tämän ihmisen kielen erityisyyden aika totaalisesti. Mutta se kielioppi on nyt se, mistä sitten. Ajatelkaa, että kielioppi on se kaikkein tärkein asia. Miksei vain sen sijaan, että pidettäisiin epätoivoisesti kiinni jostain yhdestä kommunikaation osasta sanoen, että vain tällä on merkitystä. Sen sijaan vaan luovuttaisiin siitä tätä erityisaseman jatkuvasta korostamisesta ja luovuttaisiin koko erityisasemasta ja sanottaisiin, että ei, nyt on viimein aika kuunnella eläinten puhetta. Koska eikö ole huikeaa, että tuolla on sitä puhetta niin paljon. Et meillä on tosiaan tällä planeetalla huikea määrä muita lajeja, joita me voitaisiin kuunnella. Ja sen sijaan, että jos me hoetaan vaan koko ajan ihminen, ikään kuin Kekkonen, ja sitten puhuttaisiin, että mutta kun kielioppi. Eikö se osoita meistä jotain kauhean tympeää? Et me ollaan ikään kuin mustavalkoisessa valokuvassa ja me voitaisiin astua värikkääseen maailmaan, mutta me vaan ei haluta, koska se valokuva on meistä itsestämme. Karhuilla ei ole illatiiviä tai ablatiiviä vai mitä ne on. Ainakaan niillä ei ole kyllä synonyymejä eikä substantiiveja tai jotain. Mutta
Niin, kyllähän ei toi nyt anna kauhean järkevää kuvaa ihmisistä. Ja, mutta siis sehän on se, että jos luovutaan siitä erityisasemasta, niin sittenhän tämä kaikki, niin kuin, kaikki alkaa näyttää ihan kauhealta. Siis myös, miten ainakin itse näen maailmaa ja miten varmaan säkin, että kun niin kuin näkee kaiken sen kauhean sortamisen ja riistämisen ja kiduttamisen ja rääkkäämisen, tappamisen, vangitsemisen, ja kun tajuaa, että ei tällähän ei muuten ole mitään niin kuin oikeutusta, että on pelkkää mielivaltaa, niin sit kun sen näkee, niin sitä on vähän vaikea olla. Kyllä. Näkemättä. Ja sen takia me vaietaan usein. Mä siinä mun omassa kirjassa korostan vaikenemista. Ja tarkoittiko toi, mitä kello siis, Mika? Mihin? Okei. 5 minuuttia siihen, kun aloitimme. Hän puhuu kryptisesti. Hän on kirjallisuusalalla, joten me ymmärrämme. Mä tässä mun kirjassa puhun siis vaikenemisesta paljon ja siitä, miten me halutaan vaieta niistä epämukavista asioista, koska se on juuri niin kuin sä sanoit, on sietämätöntä katsoa peiliin, on sietämätöntä miettiä, että mitä oma laji ja oma yhteiskunta muille elollisille tekee. Ja se on myös sietämätöntä siksi, että maailmahan muuttuu sen jälkeen. On tunnistettava tuskaa, jota on kaikkialla. Se ei olekaan enää ainoastaan jossain sotatilanteessa, kriisitilanteessa, jossain kaukana ulkomailla, vaan se on täällä meidän valtiossamme. Se on kaikkialla, koska tehotuotantoa on kaikkialla. Ja sen sisäistäminen se on raskasta. Ja siksi me vaietaan, ja mä paljon kirjassa puhun siitä, miten media vaikenee eläinten kohtelurealiteeteista, miten oppikirjoissa vaietaan siitä, miten me kulttuurisesti halutaan olla hiljaa siitä, mitä ihminen tekee muille eläimille. Ja tämä on oikeastaan se suurin este sen edessä, että me voitaisiin viimein kunnolla tunnistaa muiden lajien arvo. Eli kieli ja vaikeneminen, kielen kääntöpuoli, hiljaisuus on siinä edessä. Ja siksi pitäisi lisätä puhetta eläinten puolesta. Eli mä kannustan kaikkia aktiivisesti puhumaan eläimistä, oli se sitten omassa opiskeluyhteisössä tai työyhteisössä tai eläkkeen saajien jollain niin kuin retkellä, iltapäiväretkellä. Mun äiti nimittäin, mä tiedän, hän on 83 ja hän paasaa eläimistä edelleen tuolla eläkeläisten kulttuuririennoissa. Niin pitäisi tehdäkin kaikkien, mikä ikinä ikäryhmä tai tausta. Me kaikki voidaan jossain puhua. Lapset voivat puhua eläinten puolesta. Kaikki voi puhua jossain, jollain areenalla. Oli se sitten some tai mielipidekirjoitus tai kasvotusten kohtaaminen, me voidaan puhua muiden eläinten puolesta ja niin pitäisi tehdä. Mut mulla on sulle vielä, Laura, kysymys. Sä älyttömän kauniisti tässä kirjassa pääset välillä semmoisiin välähdyksiin maailmasta, missä ei ole enää eläinteollisuutta. Ja ne oli sellaisia, mitkä oli mulle tosi voimaannuttavia. Mä inhoan sitä sanaa, mutta mun täytyy silti se sun kohdalla todeta, koska sä voimaannutat mua, Laura, sun työllä. Mä olin aika nuukahtanut vaalikampanjan jälkeen ja siihen sattui samoihin aikoihin se, että mä sain hirveän paljon negatiivista palautetta sen takia, että olin kehdannut mennä kritisoimaan rallikuskia, eli Suomen pyhää olentoa siitä, että hän oli puhunut yliajamansa eläimen kohtalosta hyvin, hyvin naureskellen. Ja mä sain varmasti satoja, ellen tuhansia haukkumaviestejä. Ja mä olin saman aikaan hoitamassa mun muistisairasta isää. Ja mä ajattelin, että nyt mä näen, nyt mä en vaan siis, että nyt on liikaa. Ja sit mä avasin tämän kirjan ja löysin ne kohdat. Ja mä en vois katsoa sua silmiin, koska mä alkaa liikuttamaan liikaa, mutta tämä oli mulle semmoinen voimakirja ja mä tajusin, että okei, nyt mä muistan, miksi mä jaksan. Nyt mä liikutun. mutta tätä
Oi ihanat, mutta miten sä ajattelet, Laura, miten me päästään sinne ja mikä rooli kirjallisuudella ja kielellä on siinä, että me päästään sinne maailmaan, missä ei ole enää eläinteollisuutta? Voi kun mä pystyisin vastaamaan tuohon, mutta kai siinä on se, että et siellä kielen alueella se, mitä meidän täytyy tehdä, on se, että me sanallistetaan se asia ihan ensin. Ja että me ajatellaan siitä ja puhutaan siitä ja kirjoitetaan siitä, koska se on niin iso muutos ja se vaatii niin kuin suurta nytkähdystä siellä järjestelmän tasolla, että ei se niin kuin missään nimessä tule tapahtumaan silleen sattumalta, paitsi no toisaalta mä uskon myös siihen, että melko pian tullaan toteamaan, että eläinteollisuus on niin kuin, että sen jatkaminen on vaan mahdotonta niin kuin luonnon nykyisen tilan takia, että sitä ei vaan yksinkertaisesti voi enää tehdä. Mutta kyllä, jotta me päästään siihen, niin se täytyy ensin ajatella ja se täytyy puhua ja kirjoittaa. Ja ehkä se on se pieni rooli, mitä sitten voi kirjoittamalla tehdä. Upea vastaus. Kiitos ja kiitos sun ihanista sanoista. Mä olen todella onnellinen, jos mä olen voinut sinuun lisätä voimaa, koska sä kyllä voimautat myös mua. Mä sanon, että mä olin myös vähän niin kuin jopa vähän kateellinen, kun mä luin tätä ja täällä oli niin hyvin ilmaistu näitä asioita. Ja tää on siis kielellisesti aivan uskomaton, niin kuin vielä parempi kuin sun edellinen teos. Ja sä olet nyt kyllä jossain jonkin todella, todella hienon äärellä. Mutta mennäänkö nyt yleisökysymyksiin, jos sellaisia on? Ennen sitä mä voisin vielä lukea yhden sitaatin ja sitten kysymyksiä teille. Ja mä vielä haluan kiittää, ennen kuin kukaan livistää karkuun, että kiitos, että olette tulleet tänne. On älyttömän hienoa nähdä tupa täynnä. Tuolla on koko ajan ollut myös ihmisiä seisoskelemassa ja kuljeskelemassa. Että kaikki ei ole tässä, vaan sit tuolla hyllyjen välissä on ollut kuuntelijoita myös. Eli täällä on ollut upeasti väkeä. Kiitos, että olette paikalla. Ja tämän jälkeen me molemmat ollaan tuolla signeeraamassa kirjoja ja mielellään jutellaan teidän kanssa myös kasvotusten. Ja varmasti meistä molemmat ollaan myös kiitollisia, jos voitte jättää arvioita kirjapalveluihin, kuten Goodreadsiin tai BookBeatiin, mikä ikinä se teidän tapa kuluttaa kirjoja onkaan, niin ne arviot on tärkeitä, koska ihmiset tekee usein sit myös päätöksiä siitä, mitä kirjoja haluaa lukea niiden perusteella. Kiitos kaikille. Täällä on myös sitten skumppaa saatavilla ja mielellään voin kilistää teidän kanssa, koska mulla oli siis jo julkkarit, mutta nämä on niiden jatkojulkkarit. Ja voi pitää julkkareita vielä ensi heinäkuussa. Mutta mä vielä luen tähän loppuun yhden pienen kohdan mun kirjasta. Totta, joo. Elisa kysyi, jos mä olisin voinut valita sieltä, mutta en mä voi valita, koska toisaalta sieltä voi avata ihan minkä vaan sivun ja sitten lukea. Tämä on täältä loppupuoliskolta. Maailmassa, joka autioituu ilmastokriisin ja luontokadon vuoksi, ihmisen vuoksi, koettaa koko ei-inhimillinen luonto puhua lajillemme. Roihuvat metsät ja sulava jää ovat hätäviestejä, jotka peittyvät keskusteluun inflaatiosta, bensan hinnasta, loputtomista identiteettitaisteluista ja ihmisminästä, joka haluaa itselleen aina vain enemmän. Tuuli yltyy, maa kuivuu, vuorten, metsien ja merten elämä vaikeroi. Kaiken keskellä hallien ja navetoiden vastentahtoiset asukkaat yhä vain purevat kaltereitaan ja kiljuvat, mylvivät, määkivät ja ulisevat sen luo, mikä heiltä on estetty. Elollinen huutaa huomiotamme,
huutaa. Se koettaa kutsua sisällämme olevaa alkuperää hereille, jotta osaisimme valita toisin ennen kuin on liian myöhäistä. Tuo elollinen puhuu ennen kaikkea toisten eläinten kielillä. Kuuletko? Kiitos Elisa. Kiitos vielä teille. Kiitos kovasti ja nyt olisi vielä aikaa kysymyksille. Onko kenelläkään halua, kummaltakin meiltä voi nyt kysyä, mitä haluaa. Joo, Anita. Joo, kiitos ihanasta keskustelusta. Mulla oli yksi kysymys valmiina mielessä, kun mä tulin tänne ja mä olisin halunnut siihen kuulla teiltä mielipiteet, mutta teidän keskustelu toi mieleen toisen. Mä esitän molemmat, jos ette ehdi vastata, niin valitkaa kumpaanko. Ensimmäinen ehkä se, että miten, mistä se johtuu, että osa meistä on jo lapsena niin kuin tosi empaattisia eläimiä kohtaan. Näettekö te, että se on joku synnynnäinen ominaisuus, koska itse esimerkiksi koen sellainen, että olin hyvin erilainen sisarussarjasta jo pienenä. Ja sitten osa taas ei, mutta ihminenhän muuttuu ja pystyy muuttumaan ja se on mun mielestä hienoa, että olen itsekin nähnyt sellaisia tarinoita, joissa se oma katsanto muun lajisiin on muuttunut. Sitten toinen oli tämä ihana keskustelu siitä, että miten lapset näkevät maailman ja miten sitä ihmetellään, niin, ja sitten kirjallisuus, miten kirjallisuudessa esitetään eläimet, niin miten ja miksi, missä vaiheessa se muuttuu, että lapsillehan lastenkirjoissa esitetään eläimet usein hyvin niin kuin positiivisessa valossa ja heillä on luonteet ja kaikkia sieltä tavallaan niin kuin opetetaan sellaista eläinrakkautta ja ymmärrystä, mutta sitten jossain vaiheessa se muuttuu, niin missä vaiheessa ja miksi? Jos mä vastaan ensimmäiseen ja toiseen, sopiiko? Sulla on lapsia, niin sä osaat. Tähän ensimmäiseen meillä on, mä teen siis moraalipsykologista tutkimusta yhteistyössä psykologien kanssa ja niistä keskusteluista, mitä mä näiden alan asiantuntijoiden kanssa on saanut käydä, niin on tullut ilmeiseksi se, että ihmisessä on paljon eroja siinä, että miten me hahmotetaan eläimet ja moraalipsykologiassa jo sinällänsä korostetaan sitä, että meillä on totta kai erilaisia taipumuksia, geneettisiä alttiuksia vaikkapa herkkyyteen tai empatiaan eri tavoin tai ahdistukseen eri tavoin. Ja se tulee oikeastaan jo sieltä, se on aika lailla geneettistä, mutta toki myös kasvuympäristö vaikuttaa. Ja mä tässä uudessa kirjassa puhun traumasta kahden esseen verran ja siitä, että miten trauma näkyy eläinsuhteessa ja miten eläinsuhde voi myös aiheuttaa sitä. Ja nostan esille sen tutkitun tosiasian, että hyvin traumaattiset kokemukset voi viedä ihmistä kahteen suuntaan. Ne voi joko katkeroittaa tai kovettaa, pirstoa jopa täysin, mutta usein ihminen saattaa vaan siis päättää, että hän ei välitä, koska hänestäkään ei välitetty. Mutta toinen mahdollisuus, mikä on harvinaisempi, mutta silti ilmeinen, on se, että jotkut herkistyvät muiden traumalle ja muiden kärsimykselle. Eli itse omassa elämässä koettu ahdinko voi herkistää sille, että havaitsee ahdinkoa myös muissa ja haluaa tehdä jotain sen puolesta. Ja mä lisäisin tämän niin kuin yhtenä komponenttina mukaan siihen muuhun geneettiseen ja kasvatukselliseen variaatioon, joka sitten tekee joistain empaattisia eläimiä kohtaan ja taas muista välinpitämättömiä ja kovia. Joo, toi varmaan liittyy, nämä kysymyksethän liittyy toisiinsa. Ehkä mä oon kanssa just miettinyt, että minkä takia meillä on niitä lastenkirjoja ja vielä semmoisia niin kuin nuorten kirjoja, tai sanotaan nyt erityisesti nuorten tyttöjen kirjoja, joissa on vaikkapa hevosia. Ja mä oon sen ajatellut sillä tavalla, että koska tässä kulttuurissa ei lainkaan arvosteta muita eläimiä, mutta heitä pidetään jotenkin kivoina juttuina, niin sitten heistä voidaan kirjoittaa sellaisille ihmisille, joita ei arvosteta, mutta joita pidetään silleen kivoina tai söpöinä. Et tavallaan se kertoo myös tosi paljon siitä, mitä meidän kulttuurissa ajatellaan erilaisista ihmisistä, että millaista
mitä heille vaikka kirjoitetaan. Et just se, että kun nämä muut eläimet eivät ole tärkeä aihe, niin eihän niistä silloin tietenkään voi kirjoittaa aikuisille. Ja no ehkä jollekin niin kuin just semmoisille hulluille naisille voi kirjoittaa vähän jotain eläinkirjoja, mutta ei nyt miehille ainakaan. Miehille ehkä voi, heidän kirjallisuudestaan voi löytyä sitten jotain tämmöisiä kokemuksia, joiden täytyy sitten toisaalta liittyä tappamiseen tai sotaan. Et siellä voi olla se niinku hevonen siellä sodassa tai voi olla se joku metsästyskoira. Mutta siinäpä ne sitten on, että ne on ne niinku semmoiset eläinsuhteet, joista voi kirjoittaa miehille, mutta sitten vaikkapa niin kuin nuorille tytöille voi tehdä niitä hevoskirjoja, koska nuoret tytöt ei ole kovin merkityksellisiä ihmisiä. Jotain tällaista olen ajatellut ja itse tietysti haluan sitä kyseenalaistaa, koska mä tiedän, että tosi monille ihmisille heidän niin kuin merkityksellisimmät suhteet elämässä, emotionaaliset suhteet voi olla niihin muunlaisiin eläimiin. Ja se on myös sellainen asia, mistä tavallaan, että sitä vähän hävetään. Tai että sitä ei saa sanoa, että tämä on mulle tärkeä tämä tyyppi, vaikka se ei olekaan ihminen. Tai mä suren hänen poismenoaan. Että tuommoista aina jotenkin joutuu selittelemään. Ikään kuin siinä olisi jotain, niin kuin, että ikään kuin se olisi totta. Että vain ihmissuhteet voi olla tärkeitä. Kyllä. Onko muita kysymyksiä? Ei ole. Lopetetaanko? Mitä kello on? Se on varmaan yli puoli. Se on jo yli puoli. Siellä äänimerkki. Tuolla poksahti. Kiitos tosi paljon kaikille, kun olitte kaikille täällä. Tämä oli hyvä äänimerkki. Ja tosiaan tässä olisi kumppaa saatavilla ja meiltä voi tulla pyytämään omistuskirjoituksia kirjoihin ja muuten vaan juttelemaan, ei ole pakko ostaa yhtään mitään. Ja vielä kerran valtava kiitos siitä, että olette tulleet kuuntelemaan näistä aiheista ja eläinmyönteistä syksyä kaikille.